Moi! Raskas on työ. Pysy. Käännetään ylös alas. Koska mä en tykkää. Käykää vessassa. Tittar du att här är 2 öar? Så seglar du hit. Efter alla andra. Syksyllä voi valita. Hyvää huomenta purjehtijat ja purjehtijoiden huoltojoukot ja valmentajat. Mun nimeni on Timo Fleming ja mä Espoon Pursiseuran kilpailupäällikön ominaisuudessa olen saanut ilon avata tämän kevään ensimmäisen kilpailun avomeriveneille, eikö niin? Niin kuin Optimisti jolla on. Ja samoin kuin Zoom 8. Meillä on ensin jos aloitetaan henkilöesittelystä, niin Pata Andersson, joka tuolla tekee tärkeää työtä, on meidän kilpailupäällikkö. Ja Eeva Pyysiäinen hoitaa toimistoa, niin kuin teistä useimmat jo hyvin tietää. Muutama tärkeä asia. Mehän emme nykyään järjestä mitään kipparikokouksia, vaan me avataan vaan kilpailuja. No niin, hei, ollaan ensimmäisen ranking-kisaan lähdössä. Mitkä sun fiilikset? Hyvät. Mikäs sun nimi oli? Nuuttilintu. Nuuttilintu. Hei, nyt on luvassa tuommoista pilvistä säätä ja sillä sopivasti tuulta. Onko se hyvä? No on. Ei se niin. Millain se on hyvä? No, mä en paina niin hirveästi, niin se on. Niin on parempi, ettei tuule liikaa, niinkö? Niin. Just. Sillä kaatuu aika paljon. Hyvä. No, mitkä sun tavoitteet on tälle kesälle? Yrittää olla kisoissa mukana ja niin hyvin kuin mahdollista pärjätä. Just. Se on hyvä. Tsemppiä sulle. No, mitkä sulla on tavoitteet tähän kisaan? No, ollaan 5 parhaan joukossa. Just. Se on hyvä systeemi. Ja entäs koko kesä? No, en mä tiedä. Katsotaan sitten. Hyvä. Ei muuta kuin tsemppiä kisaan. Kiitos. Noora on lähdössä kanssa kisoihin. Tälle kaudella on jo vähän menestystä kertynyt. Onko paineita? Ehkä vähän. Pitääkö olla 1 vai 2, että on tyytyväinen? No, 3 parhaan joukkoon. 3 parhaan joukkoon pitää sijoittua, sit on hyvä. Joo. Sopii sitä keli sulle? Sopii, voisi olla vähän kovempi keli. Et sulle kävis vaikka olisi kunnon puhuri. Joo, ja pääsi senkaan vähän enemmän. Jos kukas sä oot ja mistä tuut? Taika Hernetkoski ja on Kemistä kotoisin. No mitäs ootko sä vetänyt jääpuureilla vai mitä siellä treenataan? Ei mitenkään, mä oon ollut täällä reenaamassa. Just, et etelää muuttolintujen mukana. Joo. Hyvä. Mikäs on homman nimi nyt kun on tämmönen tasaisen harmaa keli? No ei tässä mitään, vesille vaan kohta ja täysillä painetaan menemään. Toka Krissi oli tämän jälkeen lähdetään Espojulle ja 5-3 miten on pitänyt johdon. Hyvin. Keli on ollut aika tasainen eli ei suurempia shiftejä.
sieltä tulee myös ensimmäinen zoomimaali, 535 on jo pitänyt paikkansa.